niin, kaksi kappaletta Lehtosia niin sanotusti piinapenkissä. Tuukka ja Veikka, tervetuloa tähän eksoottiseen haastattelupisteeseen. Kiitos. Lähdetään Tuukka sun kohdalta liikkeelle ja haastava kysymys heti alkuun. Minkälainen esikuva Veikka on sulle ollut? No, pienestä pitää niin aina kokenut sellainen olevansa aika samanlainen Veikan kanssa. Ja Veikka on tallannut aika paljon polkuja tavallaan itselle ehkä valmiiksi joissain asioissa ja pystynyt sellainen seuraamaan sitä ja tehnyt se helpoksi niin kuin tavallaan seurata, että on ollut niin kuin sellainen luonnollinen esimerkki kaikessa. Onko sen takia ihan selvä ollut sulle aina, että jenkkiputis on myös sun laji? No sillain se varmaan silloin nuorempaan meni, että kun Veikka sitä alkoi pelaamaan, niin jotenkin siinä sitten samalla syttyi itselle se kipinä, että tota mä haluan tehdä. Että näin se on varmaan mennyt. Kysytään isoveljeltä sitten seuraavaksi. Sä oot varmasti Veikka antanut aika monta neuvoa Tuukalle Tuukan peliuran aikana. Mikä näistä neuvoista sun mielestä on parhaiten toteutunut? Vielä kun tuota muistaisi tosiaan, että mitähän niitä neuvoja on varmaan aika pirusti tullut tuossa matkan varrella. Mut sanotaan näin, että varmaan aina ehkä se paras neuvo on ollut se, mitä lopulta sitten tietyllä lailla ei ole tarvinnut edes sanoa, vaan että se toivon mukaan on tullut ehkä siinä kaikessa, mitä ollaan tehty ja siinä, mitä mä oon pelannut. Ja Tuukka on niin kuin sieltä pystynyt kerään. Eli kyllähän se niin kuin, ja parhaiten siellä näkyy, niin se on täysin päin. Sieltä se löytyy. Tää sitten vielä vähän kuvailee toisiaan ja aloittaa Tuukka susta, minkälainen Veikka on pallon kantajana? Täysin päin. Sellainen se on. Ei paljon väistele. Voima puhuu. Kysytään sitten sama myöskin sulta, onko tämä nyt semmoinen, mikä on sama vastaus myös sieltä? No kyllähän tämä menee aika lailla. Olisi helppo sanoa, vähän mietinkin tuossa noin, että kyllähän se hyvin samantyyppinen, että joku ihmiset menee jopa sekaisin joskus, että kun katsoo kentälle, että ei osaa suoraa pallonkantotyylistä tai siitä liikkumistavasta kentällä sanoa, että kumpiko siellä on kentällä, joten siinä mielessä se menee hyvin pitkälti tuohon samaan kategoriaan, että mennään lujaa ja kun on tie valkattu, niin sitten sillä pysytään ja toivon mukaan siltä reitiltä sitten itse löytyy useampi jaardi edenneenä ja siinä matkalla on sitten semmoinen erilaisia vastustajanappuloita, shakkinappuloita kaatuneena sitten matkalla ja se on se paras luukki oikeastaan siihen. Silloin on niin kuin Lehtosen pallonkanto niin kuin parhaimmillaan. Hyvä, kiitos tästä. Me ollaan saatu ihan älyttömästi katsojilta kysymyksiä liittyen Lehtosen veljeksi, joten me haastetaan teidät seuraavaksi. Tämä ei ole mikään tietokilpailu, pääsette vähän arvioimaan.